Täällä Muumilaaksossa luetaan paljon tarinoita. Haluatteko kuulla yhden? Tänään minä kerron teille sellaisista pienistä valkoisista olennoista, jotka tykkäävät hirveästi ukkossäästä. Arvaatteko, keitä minä tarkoitan? Hattivatteja. Aivan oikein, hattivatteja. Ja tämä on aika jännittävä hattivatti-tarina. Uskallatteko varmasti kuunnella? Hienoa, sitten aloitetaan. Oli kaunis kesäpäivä ja minä, Muumi, Pikkumyy, Niiskuneiti ja Hemuli kipusimme purjeveneeseen ja lähdimme veneretkelle. Kun olimme purjehtineet aikamme, päätimme rantautua vieraalle saarelle. Emme aavistaneetkaan, että se oli hattivattien kotisaari. Hemuli lähti heti tutkimaan saaren metsiä suurennuslasi kourassaan. Hän halusi löytää uusia kasveja kokoelmiinsa. Hemuli kyyristeli kukkapuskassa, kun hän huomasi jotain erikoista. Metsän keskellä oli korkea pylväs. Vähän niin kuin lipputanko. Pylvän päähän oli kiinnitetty jokin kummallinen kapistus. Se oli ilmapuntari. Ilmapuntari on sellainen vekotin, joka näyttää millainen sää on tulossa. Ja tämä ilmapuntari kuului hattivateille. Hemuli tutki ilmapuntaria kiinnostuneesti, mutta silloin alkoi tapahtua. Hattivattien lauma ilmestyi kuin tyhjästä ja piiritti Hemuli-paran joka puolelta. Hemuli kysyi, hei, mitäs otuksia te oikein olette? Mutta hattivatit eivät vastanneet, sillä ne eivät osaa puhua. Ne lipuivat uhkaavasti lähemmäs Hemulia. Ne olivat hyvin kiukkuisia. Ne luulivat, että Hemuli yritti varastaa niiden ilmapuntarin. Pelästynyt Hemuli kiipesi turvaan korkean pylvään päähän. Sieltä Hemuli huusi, apua, tulkaa auttamaan! Minä, Muunpekko ja Pikkumyy kuulimme huudon ja juoksimme Hemulin luo, minkä jaloista pääsimme. Hemuli huusi meille pylvään nokasta. Hattivatit ovat vihaisia, mutta en jaksa pitää kiinni enää kauaa. Silloin minä keksin. Huusin Hemulille. Hemuli! Heiluta pylvästä puolelta toiselle! Hemuli oli ymmällään, mutta teki työtä käskettyä. Hän alkoi huojua taivaalla edestakaisin kuin lippusalossa. Hattivatit perääntyivät hieman. Mitä tapahtuu? Kysyi Muumipeikko. Katsokas, hattivatit eivät näe, eivät kuule yhtä hyvin kuin me, mutta ne tuntevat monenlaisia asioita. Huojuva pylväs sai maan värähtelemään jalkojemme alla, ja hattivatit tunsivat sen. Hemuli huojutti pylvästä vielä kovemmin, ja silloin hattivatit yhtäkkiä lipuivat salaman nopeasti takaisin metsän kätköihin. Uupunut Hemuli putosi päistikkaa alas ruohmättäälle. Hemuli oli tosi kiukkuinen. Inhottavia otuksia, hän puuskahti. Tästä hyvästä minä otan teidän typerän ilmapuntarinne mukaani. Olimme rannalla syömässä mun mamman laittamia eväitä, kun alkoi myrsky. Päätimme yöpyä teltassa rannalla. Aamuyöllä sade vihdoin lakkasi. Hemuli päätti lähteä pienelle kävelylle. Hän pisti kuononsa ulos teltan oviaukosta ja veti sen takaisin sisään saman tien. Ne ovat täällä, hän huusi kauhuissaan. Hattivatit ovat täällä. Kurkistimme kaikki ulos teltasta ja toden totta. Myrskyn sähköistämät hattivatit olivat saartaneet teltan. Ne olivat ukkosella vaarallisempia kuin muulloin, ja ne halusivat Hemulin varastamaan ilmapuntarin takaisin. Muunpekko otti ilmapuntarin ja vei sen ulos hattivattien luokse. Tässä on ilmapuntarinne, tulin palauttamaan sen, sanoi Muunpekko. Hattivatit lipuivat tyytyväisinä matkoihinsa ilmapuntari mukanaan. Matkalla yksi niistä kyllä törmäsi Niiskuneitiin, ja hänen keltainen otsatukkansa paloi sähköiskusta aivan mustaksi. Niiskuneiti suri hiuksiaan kovasti, mutta ne kasvoivat kyllä aikanaan takaisin. Aamulla kipusimme Muunpeikon kanssa kalliolle katsomaan, miten sadat hattivatit purjehtivat pienillä veneillään pois merelle. Ne olivat matkalla taas uudelle saarelle. Muunpekko sanoi, ovatpas erikoisia otuksia, mutta minä vastasin. Eivät sen erikoisempia kuin mekään heidän silmissään. Ja niinhän se usein on. Me vähän pelkäämme sellaista, mitä emme tunne kunnolla. Hemulikin pelkäsi hattivatteja, vaikka ne halusivat vain ilmapuntarinsa takaisin.
Me vietimme hauskan päivän Hattivattien saarella ja sitten palasimme kotiin Muumilaaksoon. Vaikka retkellä olisi kuinka hauskaa, kotiin paluu on usein vielä hauskempaa. Sen pituinen se.